Eipä ole tullut pohjaparolla pitkään aikaan kalastettua. Päästään tämä takaisin. Kyllä siellä joku tökkii, mutta nyt on, tuossa on kivikkoa tuollain. Mahtavaa! Tää on tämmönen perushauki. Siinä on hauki kuten todennäköisesti. Tai sitten se on vaan urospuolinen erittäin laihakala. Eipä ole tullut pohjaparolla pitkään aikaan kalastettua. Päästään tämä takaisin. Olisikohan tällä alapuolella? Siinä kävi kato monta kertaa niin kuin tökkimässä. Mä en tiedä oliko se sitten hauki. Onhan siinä kyllä niitä kiviäkin sillä lailla. Tuossa on tommoista pikkukallaa. No nyt menee särkikin. Mitä liekkää. Tai ehkä taimenia. Taimenen poikasi. Katoppa kun lokit on lähtenyt, ne uskaltaa taas tulla. No tuo on ihan täynnä tommoista pientä. Ne on tullut tuota syvempää, kato nyt heti. Siinä on tommonen, kato, 15 sentin mittainen ahaven yrittää saada kiinni. Mulle on aina sanottu, että pitää vastaisku tehdä kunnolla. Se on kato tämmönen vapaa, missä on viehesuositus 140 grammaa asti, niin tulee vähän kovemmat vastaiskut. Me tehtiin läpällä se video muutama viikko sitten. Ja se julkaistiin viime viikolla. Siinä oli kalastus kielletty salakalastaja pohjapadolla. No, sielläkin mulle tuli viesti, että korjaa faktat, että täällä saa kalastaa. No, asiahan on näin, että koska tuolla on kalatie, koska täällä on kalatie tässä, tämä rako, 25 senttiä, niin sen takia tästä padosta alaspäin 200 metriä ja ylös 200 metriä pitäisi jättää vapaaksi kaikenlaiselta kalastukselta. Mutta sitten taas, koska kalastusrajoitus.fi-sivusto ei mainitse, että tässä olisi kalastuskieltoa, niin tässä saa kalastaa, koska ELY-keskukselta ei ole haettu lupaa kalastuksen kieltämiseen. Mä kysyin sitä 2018, että saako kalastaa. Ja silloin sanottiin, että tähän on asetettu kalastuskielto väylässä olleiden pyydysten vuoksi. Ja mä ajattelin, että kalastuskielto on kalastuskielto. Ja kylteissä luki silloin kaikenlainen kalastus kielletty lupan väylässä. No. Ne ei kuulemma pysty sitä kieltämään, jos ne ei ole hakenut tosiaan lupaa. Ja koska lupa ei ole haettu, ei ole kielletty, eli se on sallittu. Mutta koska tuossa on tuo reikä, kalatie, niin sen takia pitäisi kalastus kieltää. En tiedä, miten tämä asian laita on, mutta olisiko tämä nyt ollut pohjapato-saagan finaali video? Meni joku roska suun. En tiedä. Kuolleita kalojahan täällä on taas paljon. Ja enkä usko, että kaikki on niitäkään, että olisi lokit hakannut. Tai jos kala menee tuota kivenkolloon tuonne, niin se lokit tulee sen syömään, mutta ei ne nyt kaikki voi olla. Ei nyt kaikki voi kuitenkaan olla semmosia kaloja. Ehkä sillä perusteella voisi kalastuksen täältä kieltää, että tää on vähän niinku tää toiminta täällä. Vastuuton toiminta. Sen perusteella voisi kieltää. Varmaan tullut hyvät kalasopat.
todennäköisesti. Löytyis nyt edes uistimia täältä. Niin joku pelkkää siima. Siinä on jollakin jäänyt salenkassi. Ei oo uistimia, ei. Jännä, että ne on kerätty pois. Kaikki muu on jätetty. Käydäänpä tuolla toisella puolella. Täälläkin on kalat kuollut, voi ei. Huhhuh. Nyt on raaka meininki. Oi oi oi, sillä on hauki kiinni. Kaveri sai haue. Kuulemma 3 kilon hauki. Ja se lähtee ruokakalaksi tuo. Ihan niinkö olis käynyt tökkäämässä tuossa? Meikä on saanut yhden, sulla on 3. jo. Mä laitan iso 7 mepsin. Kato, kun laitoin 7 mepsin, niin löi heti. Siinä ei tuossa sädissä, minkä mä laittoin äsken, siinä ei ole varmaan efektiä tarpeeksi. Se on tuota niin hiljainen menemään, että ne ei välttämättä hoksaa sille. Se on näköjään toiminut tämmönen tällä kertaa. Räsänen helmi. Yhtä asiaa mä en ymmärrä. Miksi tätä uistinta ei pysty jo kotona laittamaan rasiaa? Ei tarvitsisi tuoda tätä pakettia tänne. Tuo on niin normaali. Sitä mä en niinku käsitä, että eikö se ole niinku mukavaa kotona plärätä uistimia, miettiä, suunnitella, järjestellä. Ei tarvitsisi tuoda näitä roskia tänne. Tästä pookamasta tuli joskus tosi hyvin haukia. Se ihmeellinen spotti. Katoppa, tuli tärppi. Siinä on varmaan ahavenet ajaa takka. Pitääpä kokkilla lipalla. Mä saan irti tätä. Suomustettu hauki tulee uimalla vastaan. Siinä oli pohjapato kalastusvideo 2020. Padolla saa kalastaa tai ei saa kalastaa, päättäkää itse. Minä lähden pois. Heippa, kiitoksia. Moikka.